VHH Boy tässä, moi! Tänään ajattelin tehdä tämmösen vähän erilaisen aamupalan. Mä oon vetänyt pekonia ja kananmunaa aamuisin ihan riittävän pitkään, niin kokeillaan puuroa. Chia-siemenet. Jotain helvetin superruokaahan tää on. Nää siemenet sisältää 100 grammassa 38 grammaa kuituja. What the fuck? Ja horetiinia 20 grammaa. Rasvaa 31 grammaa. Ihan crazy. Chia-siemenistä, vedestä ja kermasta syntyy tämä soppa. Se on 2 desiä vettä nyt kiehumassa. Ne laitetaan sitten tuosta 3 ruokalusikallista noita siemeniä. Sen annetaan kiehua 5 minuuttia. Sitten sinne lisätään kerma, desi. Annetaan toiset 5 minuuttia kiehua. Sen jälkeen otetaan lepäämään 5 minuutiksi. Ja sitten siihen lyödään voi silmään. Ja niin voi laittaa jotain vadelmia tai jotain. Mä ostin vadelmia, mä laitan siihen vähän vadelmia päälle sitten vielä. Ne on pakkasessa ikävä kyllä. En niitä ole ottanut illalla sulaan, että varmaan olisi kannattanut ottaa ne jo sulaan illalla, niin se olisi ehkä kivempi. Mutta kyllä ne siihen lämpöiseen puuroon sulaa joka tapauksessa. Katsotaan. Erittäin mielenkiintoista. Täytyy tsiigaa vähän enemmänkin kaikenlaisia reseptejä, että mihin kaikkeen mä tätä chia-siementä voisin hyödyntää. Tää on kyllä jotain ihan superia. 1. Kaksi. Ja 3. Noin. Sitten odotellaan, että se kiehahtaa ja sitten tiputetaan vähän lämpöä. Laitetaan tuosta 5 minuuttia. Noin. Laitetaan siihen kansi päälle, ettei käy niin, että kaikki vesi haihtuu tässä vain keitellessä. Sillä ajan voidaan mitata siihen se kerma. En tiedä, pitikö ostaa vispikermaa, kuohukermaa, ruokakermaa. Mä ostin kuohukermaa. Ohjeessa ei kerrottu, siinä luki vaan kermaa. Eiköhän tästä ihan hyvän makusta tuu. Kuohukerma on ihan hyvä, eikö oo? Oliks sitten? No, ne on pakkasessa vielä ne. Otetaan ne sieltä sitten hetken päästä. Joo. No eipä tässä mitään. Palataan ihan justiinsa, kun lisätään kermat. No niin, ne on siellä 5 minuuttia. 5 minuuttia nyt kiehunut, niin laitetaan kermat sekaan. Sitten vähän sekoitellaan varmaankin, voisin kuvitella. Tästä tuosta sitten uusi 5 minuuttinen pyörimään. Jaa, se on sen näköistä, okei. Vähän näyttäisi olevan, että siemenet on ihan tarttunut tänne kattilan pohjaan. En tiedä, oliko liikaa, kun mä laitoin 6:lla lämpiän tämän veden, että olisiko se pitänyt antaa tämän veden alun perinkin, vaan 3:lla pistää jauhu ja sitten. En tiedä, mistä mä näistä tiedän. En paljon puuroja tee, enkä oikein mitään muuta.
Kyllä, kyllä. Mutta on tää tämmöstä ihan selkeästi, niin kyllä on niinku tuhtiin näköistä tavaraa, että tässä on niinku kyllä puuromaista on kyllä. Oikein puuromaista. Joo. En tiedä, pitäisikö se sekoitella tuossa koko ajan, mutta olkoon nyt siellä. Tänne pois nyt sitten varmaan tänne resimittaan, niin mitata vähän niitä vattuloisia. Eihän niissä ole kuin 4 grammaa hiilareita vatuissa 100 grammassa, niin niitä nyt voi ihan hyvin vaikka puoli, siis 50 grammaakin tänne iskeä, niin eihän siitä tule kuin 2 grammaa hiilareita. En tiedä, laitako sen verran. Katsotaan, mitä tuohon tippoon mahtuu. Ei se siinä kerkiä kyllä mitään sulaa, mutta kotimaiset vadelmat. Ei nää oo kotimaisia. Kotimaisia puutarhavatelmia. Ne oli hullun hintaisia, niin mä ostin sitten näitä. On ihan hullua. Yksi vattu, 2 vattu, 3 vattu, 4 vattu. Oho, kyllä niistä tulee kyllä aika äkkiä. Kyllä me saadaan laittaa näitä vähän enemmän kuin en tuo paro mitään vattuja, jos laitat vaan. Ja se 50 grammaa oli enää sinne sitten. Saa edes 2 vattua tuohon. Noi. No siinä nyt vattuja. Palaillaan taas hetken päästä, kun on systeemit kiehunut loppu. No niin. Se on siellä kiehunut loppuun asti ja kauhotaan se tonne syömään asti. Sitten annetaan 5 minuuttia siellä vähän vetäytyä ja ei kun syömme. Eipä tää nyt ainakaan pahalta näytä. No niin. Täytyy pestä sitten vielä tuo. Semmonen siitä tuli. Otetaan sieltä pieni lähikuva, miltä se näyttää. Siinä se höyryää. Okei, odotellaan 5 minuuttia. Sitten maistellaan. No niin, sitten syömään. Ohjeessa luki, että lisää reilun kokoinen voisilmä, mikä on sitten reilun kokoinen. Pistetään nyt tommonen nappi siihen keskelle. Ja sitten tietysti vattuloiset. Vattuloisetkin, pitäisikö ne sinne sitten sekoitella, niin ne pääsee vähän pehmiään siihen. Sitten vaan ääntä kohden. Mä vien nää takas kaappiin. Yes sir! Maistetaan tosta nyt sillä lailla vaikka niin kuin ilman mitään vattua tai muuta.
Tosta noin tommonen slice and dice. Ihan puuron makusta. Ei tässä mitään. Hyvähän tää on. Ihan niinku söis mitä tahansa puuroa perhana. Ei niinku silleesti. Taas vattuloisen kanssa tosta pitäis vattua vähän tonne. Pääsis tossa vähän. Vähän tuota. Niin. No. On se vattu hyvä, mutta kyllä ne pitäisi tietysti antaa pikkusen aikaa niinku sulaa enempi, että tässä nyt kävi toi virhe, että nämä on jäisiä nämä vatut, mitä täällä on, että pitäisi ottaa etukäteen sulamaan, mutta sopii. Sitten tietysti voin kanssa, ai, voi. Kyllä se voi vaan on. Se on semmoista aika hyvää. Tää on oikein hyvä puuro. Varmasti tulen tekemään tätä huomenna aamullakin, kun on viikonloppu. Viikolla ei oikein kerkeä tämmösiä perhanan puuroja kyhäilleen tässä ennen töihin lähtöä. Niin voi ottaa tästä tämmösen hauskan tämmösen viikonloppu aamupalasetin, niin voi vaihdella vähän niitä ja täytyy kehitellä vähän muutakin juttuja. Kyllä, kokeilkaa ihmeessä chia puuroa.